Tämän esityksen aiheena tarkoituksena on kertoa teille, mitä on mikrobilääkeresistenssi, tai yleisemmin puhuttaessa, mitä on antibioottiresistenssi. Mikrobilääkeresistenssi on mikrobin ominaisuus, ja mikrobilla tarkoitetaan tässä tapauksessa bakteereja, sieniä, viruksia ja parasiitteja. Ja tämä on hankittu ominaisuus, eli mikrobi hankkii tämmöisen resistenssitekijän, minkä seurauksena mikrobi pystyy vastustamaan, eli se kestää tämän mikrobin aiheuttamien infektioiden hoidossa käytettäviä mikrobilääkkeitä. Mikrobilääkeresistenssi syntyy semmoisessa tilanteessa, tai aina niissä tilanteissa, joissa mikrobi joutuu tekemisiin tämän mikrobilääkkeen kanssa. Mikrobilääke tuhoaa ne mikrobit, jotka eivät kestä tätä mikrobilääkettä, ja ne, jotka kestää, ne saa valintaedun, ne kasvavat paremmin siinä ja niiden määrä lisääntyy. Ja tämä synnyttää mikrobilääkkeelle resistenttejä mikrobeja. Ja täytyy huomioida se, että kaikki mikrobilääkkeiden käyttö, niin oikea käyttö kuin turha käyttö, eläimille käytettävät mikrobilääkkeet tai vaikkapa esimerkiksi lääketeollisuuden jätevesissä olevat mikrobilääkkeet, ne aiheuttaa valintapainetta ja valikoi resistenttejä mikrobeja. No, mikrobilääkeresistenssin synnylle ja sen muodostumiselle kliiniseksi ongelmaksi niin on myöskin toinen tekijä, joka vaikuttaa siihen. Se on näiden resistenttien mikrobien leviäminen. Me tiedämme, että nämä resistentit mikrobit leviää ihan samalla tavalla kuin muutkin infektioita aiheuttavat mikrobit ihmisten, eläinten, elintarvikkeiden ja ympäristön välityksellä. Mikrobilääkeresistenssin merkitys. Me tiedämme, että mikrobilääkeresistenssi vaikeuttaa infektioiden hoitoa. Esimerkiksi aloitushoito saattaa olla väärä, tai sitten joudutaan käyttämään sellaisia mikrobilääkkeitä, jotka ei ole niin tehokkaita. Ja näistä kaikista jo seuraa sitä, että esimerkiksi hoitoajat pidentyy, joudutaan vaihtamaan mikrobilääkettä ja hoito jatkuu sen jälkeen. Mutta nämä saattaa, ainakin tietyt moniresistentit bakteerit ja mikrobit, aiheuttaa myöskin lisääntynyttä kuolleisuutta. Itse asiassa varsin laajan eurooppalaisen tautitaakkatutkimuksen perusteella on arvioitu, että Euroopassa kuolee noin 33 000 ihmistä vuosittain mikrobilääkkeen ja resistenttien mikrobien aiheuttamiin infektioihin. Suomessa tämä tarkoittaa, että noin 90 ihmistä kuolee tällaisiin infektioihin. Mikrobilääkeresistenssi aiheuttaa myös lisäksi lisääntyneitä kustannuksia terveydenhuoltojärjestelmälle. No sitten resistenssiongelmista. Me tiedetään, että maailmalla mikrobien resistenssitilanne vaihtelee hyvin paljon eri puolilla ja eri maissa. Esimerkiksi jos on Intiassa ja Kreikassa, resistenssitilanne on varsin heikko. Sen sijaan meillä on sellaisia maita, joissa tilanne on hyvä tai erinomainen jopa, esimerkiksi Suomessa verrattuna moneen muuhun maahan. Meilläkin on ongelmia tiettyjen monesentien bakteerien osalta. Mä käyn seuraavassa nämä ESBL, CP, MRSA ja VRN lävitse. Mutta ennen sitä vielä muutama sana maailman resistenssitilanteesta. Maailmalla erityisesti juuri nämä monesentit bakteerit on erittäin iso ongelma hoitolaitoksissa. Mutta täytyy muistaa, että niitä löydetään myös hoitolaitosten ulkopuolelta. Ne aiheuttaa avohoitolähtöisiä infektioita ja sitten niitä löydetään myöskin ympäristöstä ja elintarvikkeista. Ja lisäksi jos puhutaan maailmanlaajuisesti mikrobilääkeresistenssistä, niin meidän täytyy muistaa ja pitää mielessä myöskin bakteerien lisäksi nämä sienet, virukset ja parasiitit, koska niitä resistenssi saattaa ainakin tietyissä maissa olla merkittävä ongelma. Nyt käydään läpi näitä meille tärkeitä resistenttejä bakteereja. Ensimmäisenä täällä on MRSA, eli metisillinen resistentti Staphylococcus aureus. Tämä on itse asiassa vanha tuttu, sitä aikaisemmin on kutsuttu tätä myöskin sairaalabakteeriksi, ja aikaisemmin tämä olikin nimenomaan hoitolaitosten ongelma. Mutta nykyään sitä löydetään myös avohoitolähtöisissä infektioissa. Ja MRSA syntyy, kun tavallinen Staphylococcus aureus ottaa tämmöisen resistenssitekijän MECA tai MECC-geenin, ja silloin se tulee vastustuskykyiseksi kaikille Staphylococcien hoidossa käytettäville beta-laktaameille. Suomen MRSA-tilanne on melko vakaa. Tuossa oikealla olevassa kuvassa tämä vihreä viiva osoittaa MRSA:n osuutta Suomessa eristetyistä invasiivista infektioista, ja se on pysynyt melko vakaana viimeisten vuosien aikana. Euroopassa, tuo musta viiva, joka kuvaa Eurooppaa, niin MRSA on paljon yleisempää. Mutta toisaalta me nähdään myöskin, että se on selkeästi laskusuunnassa. MRSA:n osuus on vähentymässä. Ja tämä johtuu todennäköisesti siitä ja niistä toimenpiteistä, mitä on tehty eri puolilla Eurooppaa hoitolaitoksissa resistenssin torjumiseksi, joka on johtanut siihen, että MRSA:n osuus vähenee. Toisaalta samanaikaisesti
Staphylococcus aureuksen aiheuttamien infektioiden osuus on kuitenkin kasvussa, joten kokonaista tautitaakka, mikä MRSA aiheuttaa, niin se ei ole vähentynyt. VRE on toinen tämmöinen vanha tuttu moniresistentti bakteeri, eli vancomycin-resistentti enterokokki. Oikeastaan tämä on kysymys on kahdesta eri lajista, Enterococcus faecium ja Enterococcus fecalis, ja nämä hankkii tämmöisen van A tai van B geenin, jolloin tulee tälle vancomycinille resistentiksi. Yleensä VRE aiheuttaa infektioita vain heikkokuntoisille potilaille. Suomessa näitä infektioita on erittäin vähän. Tuo vihreä viiva kuvaa tuossa taas VRE:n osuutta suomalaisissa näytteissä. Euroopassa 2010-luvulla niin VRE:n osuus on selkeässä nousussa, ja sitä ei tiedetä, mistä se johtuu. ESBL eli laajakirjoisia ja beta-laktamaaseja tuottavat enterobakteerit, ja näistä erityisesti ESBL E. coli on 2000-luvulla yleistynyt varsin paljon. Tuossa kuvassa nähdään, miten virtsasta eristettyjen ESBL E. colien määrä osuus on kasvanut koko ajan sekä miehillä että naisilla koko 2000-luvun. Tällä hetkellä eristetään Suomessa noin 5000, tai meillä on noin 5000 ESBL-tapausta vuosittain. Nämä E. coli-kannat on usein moniresidenttejä, ja ne on residenttejä esimerkiksi muille tärkeille antimikrobilääkkeille, kuten fluorokinolonelle, mistä johtuu se, että hoidollisia ongelmia tulee, koska näitä lääkkeitä ei voida enää käyttää. ESBL Klebsiella pneumonia on paljon harvinaisempi kuin ESBL E. coli, mutta viime aikoina myös se on lisääntynyt, ja siitä on hyvä muistaa se, että se aiheuttaa näitä hoitolaitosepidemioita. CPE eli karpopenemaasia tuottavat enterobakteerit. No, tämä on nyt se bakteeriryhmä, jotka on erittäin laajasti resistenttejä eri mikrobilääkkeille. Ja tässä joukossa on myös semmoisia bakteereja, jotka on resistenttejä ihan kaikille käytössä oleville mikrobilääkkeille. Ja sen takia tämä on erittäin tärkeä ja seurattava mikrobiryhmä. Maailmalla nämä on varsin yleisiä tietyissä maissa, ja me tiedämme, että vaikka Suomessa löydetään varsin vähän näitä vuosittain, viime vuonna vain 70 tällaista tapausta, eli siis paljon vähemmän esimerkiksi kuin ESBL, niin me tiedämme näistä, että suomalaiset tapaukset on usein, niillä on jonkinlainen linkki maailmalle, eli ne on tuontitavaraa meille. Mutta toisaalta nämä CPE:t on aiheuttaneet Suomessa myöskin hoitolaitosepidemioita useampiakin, joten meillä on myöskin täällä varauduttava siihen paikalliseen torjuntaan. Tästä päästäänkin tähän esityksen loppuosaan, jossa sanotaan muutama sana tästä mikrobilääkeresistenssin torjunnasta. Tärkein asia olisi se, että voisimme vähentää sitä valintapainetta, eli antibioottien tai mikrobilääkkeiden käyttöä, mutta se ei ole ihan helposti tehty. Yksi tehokas keino siihen on infektioiden ehkäisy. Kun ei ole infektioita, ei tarvita mikrobilääkkeitä infektioiden hoitoon. Ja toisaalta, jos estetään infektioita, niin estetään myöskin resistenttien bakteerien aiheuttamia infektioita. Mutta valtaosa mikrobilääkkeiden käytöstä tapahtuu Suomen rajojen ulkopuolella maailmalla. Ja siihen me ei voida oikeastaan vaikuttaa mitenkään. Tämä tarkoittaa sitä, että jos me haluamme torjua resistenssiä, niin meidän täytyy keskittyä siihen, että me estämme näiden resistenttien mikrobien leviämistä täällä paikallisesti meidän hoitolaitoksessamme. Ja siihen voidaan vaikuttaa useallakin eri tavalla. Tähän on lueteltu muutamia niistä. Tavanomaiset varotoimet, käsihygienia, joka on erittäin tärkeä, joka torjuu oikeastaan liittyy kaikkien infektioiden torjuntaan. Ja sitten on muut kosketusvarotoimet. Mikrobiologinen diagnostiikka on tärkeä. Meidän täytyy tunnistaa nämä resistentit mikrobit. Ja sitten jos tämmöisiä löytyy, ja jos ne aiheuttaa vielä epidemioita, meidän täytyy pystyä pysäyttämään ne epidemiat ja katkaista tartuntatiet. Mikrobilääkeresistenssistä ja resistenssitilanteesta Suomessa löytyy lisää tietoa tästä www.finres.fi-osoitteesta. Siellä on kaikki viime vuosina julkaistut suomalaiset resistenssiraportit.